Tervehdys! Taas on se aika vuodesta, kun pääsemme syyttämään postia linnanjuhlien kutsujen hukkaamisesta. Ja on tässä ilmeisesti jotain muutakin häikkää ollut ainakin kunniamerkkien ja jopa sotaväen ylennysten kanssa. Mutta ei hätää, joulukalenteri kuuluu kaikille ja kukapa olisi osannut arvata, että joulukalenterin ensimmäisestä luukusta pomppasi taas kerran Paavo Väyrynen, joka perui jo kertaalleen perumansa suostumuksen eduskuntavaali ehdokkuuteen, että jos kepu pettäisikin, niin Paavo Väyrynen ei kyllä petä koskaan. Moni on tässä viime päivinä kysellyt, että miksi ihmeessä 50-luvulla siirryttiin siihen, että eduskuntavaali kautta pidennettiin 3 vuodesta 4 vuoteen, kun hallitukset ihan järjestään näyttävät ajautuvan juuri 3,5 vuoden kohdalla riitoihin. 50-luvulla tehtiin tietysti paljon muutakin kummallista samoihin aikoihin, nimittäin juhannus siirrettiin kesäkuun 24. päivältä viikon loppuun. Ei ole ajat niin kuin ennen, mutta tämän eduskuntavaaliongelman ratkaisemaksi Korkki TV esittää nyt, että eduskuntakausi säädetään 4,5 vuoden mittaiseksi, nimittäin silloinhan päästäisiin siihen, että hallitus riitaantuisi aina tasan juuri 4 vuoden kohdalla ja oltaisiin siinä asiaintilassa, mitä nyt oikeastaan suunniteltiin. Pääministeriä voi tietysti syyttää kaikenlaisista asioista, mutta on ehkä hiukan liioittelumakua siinä, että häntä syytetään siitä, että hän olisi painut hallituskriisiä toiselle puolen maailmaa. Nimittäin taisi kuitenkin olla niin, että Sanna Marin oli jo likipitäen Uuden-Seelannin kamaralla siinä kohtaa, kun keskusta alkoi kirjoittaa luonnonsuojelulakia uusiksi ympäristövaliokunnassa. No, pääministeri on tietysti kuka vaan pääministeri lähitulevaisuudessa muutenkin ahtaalla, sillä erään suunnitelman mukaan pääministerin virka-asuntoa ollaan siirtämässä Kesärannasta Helsingin Esplanadille Smolnaan. Ja olisihan se tietysti vähän liioittelua, että pääministerillä olisi leppoisa kesämökki merenrannassa keskellä Helsinkiä, sitä paitsi Smolnasta on aivan yhtä lyhyt matka pulahtaa vaikka kolera-altaaseen, jos tarvis tulee. No, joku on ehdottanut, että linnanjuhlat voisi väitellen tämmöisenä reliikkinä perua, koska eihän nuoriso katso enää televisiota. Ehdotus on suunnilleen yhtä älykäs kuin se kysymys siitä, että miksi ihmeessä Hangossa pitää järjestää purjehduskilpailut samaan aikaan niiden rekattapileiden kanssa.